No moikka kaikki. Halloweenin on enää kuukaus. Ja mulla on pyörinyt aika paljon kaikki Halloween-jutut päässä nyt tässä viime aikoina. Ihan siis tämmöisistä perusasuista sun muista lähtien. Mutta kyllä se niinku eniten se, mikä pörrää tuolla päässä, on se, että Halloween on parasta aikaa kummitusjuttujen kertomiseen. Ja mullahan niitä riittää ihan huolella. Mä uskon kaiken maailman kummituksiin ja henkiolentoihin ja energioihin. Ja mä ajattelin, että ei ole parempaa paikkaa kuin tää Yläksän varasto kertoo teille yksi kauhutarina. Tältä täällä näyttää. Tää on jotenkin niinku, täällä on joku tämmönen. En tiedä, mun mielestä toikin on tosi kuumottava. Se näyttää siltä, että se herää yöllä eloon ja tappaa kaikki. Ja sit täällä on vaan kaikkea tällaista näin krääsää. Täältä näkyy tämmösiä kuumottavia heijastuksia ja kaikkea tämmöstä. Mut eihän missään nimessä kauhutarinaa voi kertoa tämmöisessä valaistuksessa. Joten meidän täytyy nyt tehdä tässä joku ratkaisu. Jos mä vaan laitan tän kameran tähän. Katsotaan miten se näkyy. No niin. Sitten me laitetaan valot pois. Vitsi, mua kuumottaa itseänikin. Ja mitä olisi kunnon kauhutarina ilman tällaista valaistusta? Mä kerron teille tarina, joka mulle tapahtui tuossa ehkä 4 vuotta sitten, kun mä olin siivoojana. Siivoina tämmöisessä firmassa, joka käy siis ihan ihmisten kotona siivoamassa. Ja meillä oli aika paljon tämmöisiä, mulla oli siis parina mun sisko, kun me siivottiin. Ja meillä oli aika paljon tämmöisiä raivaussiivouksia, jotka on semmoisia siivouksia, että siellä usein ihminen ei välttämättä ole pystynyt itse hoitamaan sitä kotiansa, vaan se on niin kuin pommin jäljiltä. Ja me aina tosi mielellään otettiin semmosia raivaussiivouksia, koska niistä sai vähän paremmin massia. Mutta yksi siivous on ollut semmonen, joka on jäänyt mun mieleen enemmän kuin mikään muu siivous. Ennen kuin mennään siihen tarinaan, niin mä kerron erään toisen asian, joka on tapahtunut mulle mun entisessä kodissa, silloin kun mä asuin vielä vanhempien tai äitin luona. Mä näin siellä toistuvasti semmoista unta, että mä katoin katosta, kun naisen ruumista viedään pois. Niin kuin poliisit vie. Siinä unessa se tuntui, että se oli jotain niin kuin 50-40-lukua, ehkä 60-lukua. Niihin aikoihin, kun ne rakennukset sillä alueella oli just rakennettu. Ja siinä unessa, kun se naisen ruumista vietiin pois, niin se nainen oli siinä mun vieressä. Se henki, joka siitä naisesta oli. Ja se oli niin kuin, sillä ei ollut kaikki ok, se oli riivattu, koska se hänen henkensä oli viety väkisin, hänet oli murhattu. No mä heräsin tästä unesta usein silleen, että mä niin kun, en saanut happea, että ihan kuin jonkun kädet olisi ollut mun kurkulla. Ja mulla meni aina tovi ennen kuin mä niin kun, pystyin hengittämään. No, sit jos mennään tähän siivoustarinaan, niin me saatiin siis kutsu ihan mun entisen kodin viereisestä talosta. Ja siellä oli ollut tämmönen nainen asunut, jolla oli siis mielenterveyshäiriöitä. Ja se oli täyttänyt koko asuntonsa tavaroilla. Se oli siis kerännyt asuntoon niin paljon kamaa, että ei ikkunoista nähnyt ulos. Kun sä astuit sisään, niin siinä oli saman tien, se oli niin kuin yksiö, saman tien niin kuin metreittäin tavaraa niin kuin ylöspäin. Varmaan 3 metrin korkuudelta suunnilleen tavaraa. Ja tämä nainen oli siis viety avohoitoon. Tai siis anteeksi, ei avohoitoon, vaan siis suljetulle, koska se oli ollut niin sekava se tilanne. Ja sitten me ruvettiin mun siskon kanssa, joka oli siis mun siivousparina silloin, ruvettiin sitten käymään läpi tätä tavaraa ja siivoamaan sitä kämppää. Me aloitettiin kylpyhuoneesta, koska se oli pieni, niin siitä oli helppo aloittaa. Ja sekin oli siis aivan täynnä kaiken maailman puteleita ja niin kuin ihan avaamattomiakin pulloja, koska täällä naisella oli vaan tarve kerätä ja tilata tavaraa. Ja
sieltä kaikkien niiden pullojen seasta löytyi kaikenlaisia niin kirjeitä ja päiväkirjoja. Ja siinä samalla sitten, kun me siivottiin, niin mä vähän lueskelin niitä. Siellä oli siis kaikkea semmoista tekstiä, että teidät huorien lapset, saatana vielä, saatana saa teidät, että tuomiopäivänä näette miten käy. Ja todella siis niin kuin häiriintynyttä tekstiä ja pelottavaa. Ja siinä sitten itsekin vähän niin kuin ehkä reaktiona siihen todella kuumottavan tekstiin, niin vähän naureskeli silleen, että no huhhuh, että nyt kyllä ymmärrän, että miksi tätä niin kuin kamaa on tää näin paljon. Että ei ole kaikki ollut ihan ok. No siinä me sitten siivottiin se asunto. Ja tai siivottiin vaan se kylpyhuone, koska muu kämppä oli niin sotkusta. Me oltiin saatu just tää kylpyhuone tyhjäksi. Ja mä olin kerännyt koko asunnosta kaikki kosmetiikat pois, että viedä ne roskiin. Mä vielä katsoin sen kylpyhuoneen peilikaapin läpi, että joo, että eihän siellä oo mitään, ei ollut mitään. Sitten mun sisko sanoo mulle, että hei, että sä unohdit kuitenkin tän pullon tänne näin, tänne peilikaappiin. Sitten mä olin, että no oho, että onpa hassu, että tarkistanpa vielä uudestaan, että varmasti ei oo mitään siellä peilikaapissa. Se peilikaappi oli ihan tyhjä. Sitten me lähdettiin viemään mun siskon kanssa näitä jätesäkkejä ulos. Ja se kylpyhuone oli tosissaan aivan tyhjä kaikesta tavarasta ja koko kämppä oli tyhjä kosmetiikasta. Sitten me lähdettiin viemään niitä kamoja pois ja kenelläkään muulla ei ollut avainta siihen asuntoon kuin meillä. Ja me suljettiin ovi. Me vietiin nämä kamat tämmöisen roskalavalle ja sitten tultiin takaisin ja mun sisko päätti, että hän rupeaa pesemään nyt tätä kylppäriä. Et sieltä oli vasta tavarat viety pois ja mä rupesin itse siivoamaan keittiötä. Ja yhtäkkiä mun sisko on silleen, että Alma, et miksi ihmeessä sä oot pistänyt hammastahnatuubin tänne peilikaappiin? Sitten mä vaan naureskelin siinä, että no enhän mä sitä ole sinne laittanut. Ja kurkkasin sieltä keittiöstä mun siskoa silmiin. Mun siskon niin katse jääty. Se vaan katsoi mua suoraan silmiin. Mä katsoin sitä ja me tajuttiin molemmat, että meistä ei kumpikaan laittanut sitä hammastahnatuubia sinne. Sitten samalla sekunnilla sen, mun tulee kanalihat vieläkin, sen asunnon energia muuttui. Sen tuli semmoinen niin aalto, semmoinen, että nyt lähtekää pois täältä. Semmoinen, että te ette saa olla täällä. Siis semmoinen valtava aalto, vaan jotain niin pahaa energiaa, joka pyyhkäsi sen asunnon ulos. Me lähdettiin molemmat kiljuen sieltä asunnosta pihalle. Soitettiin meidän pomolle siinä alhaalla, että me ei enää mennä takaisin tonne ylös, että me ei tiedetä mikä siellä on, mutta me ei olla yksin siellä. Ja tähän mun pomo sanoi, että joo, että hän oli käynyt tarkistamassa tämän asunnon. Ja hän tiesi, että hän ei ollut silloin yksin siellä. Hän tunsi, että siellä on jotain muuta. Jotain selittämätöntä. No onneksi meidän pomo oli niin kiltti, että se niinku ymmärsi, että me ei enää haluta mennä sinne asuntoon. Mutta tässä asunnon lähellä asui mun hyvä ystävä, jolla on kaksi isoa koiraa. Ja mä sitten päätin soittaa, että kun sanotaan, että eläimet pystyy aistimaan tällaiset asiat. Päätin soittaa mun ystävälle, että hei, viittitsä tulla sun koirien kanssa käymään täällä, että miten ne reagoi tähän asuntoon. Ja sitten mun ystävä tuli, joka ei itse usko yhtään mihinkään tämmöiseen, ei todellakaan, se on niin skeptinen kaikkien henkimaailman asioiden kanssa, niin tuli sinne käymään koireensa kanssa ja me odotettiin sen ulkopuolella ja annettiin hänen niin kuin mennä sisälle. Kumpikaan koirista ei uskalla tulla asuntoon. Pistää jarrut saman tien siinä ovella, että ei, he eivät tuu tähän asuntoon. Ja sitten tämä mun ystävä veti väkisin ne koirat sinne asuntoon, että eihän täällä voi olla mitään. Sitten se veti ne sinne kylpyhuoneeseen, jossa tämä koko tapahtumasarja oli saanut alkunsa. Ja nämä koirat lähtee kiljuen, repii itsensä vapaaksi ja lähtee kiljuen sieltä asunnosta ulos. Ja sitten me ilmoitettiin, että me ei enää voida mennä tuonne asuntoon sisälle. Ja se oli mulle itselleni ehkä mun pelottavin kohtaaminen jonkun täysin selittämättömän kanssa. Ja mä halusin kertoa tämän teille nyt tälleen Halloweenin alla, vaikka se ei ihan vielä oo. Mutta aika pian se tulee. Ja mä ajattelin, että koska mulla on yksi toinenkin aika kuumottava tarina, että mä voisin kertoa sen teille sitten Halloweenina. Eli tää on tämmönen pieni ensimaku tommoseen kummitusten maailmaan. Jos sulla on jotain tarinoita,
tai kokemuksia henkimaailmasta tai jostain täysin selittämättömästä, niin kerro ihmeessä mulle tuossa tuohon alapuolelle, tuon kommenttiosioon. Mä haluan tietää, että minkälaisia kokemuksia teillä on. Ei tässä varmaan sen enempää. Toivottavasti ette saanut traumoja. Toivottavasti saitte silleen hyvällä tavalla vähän kylmiä väreitä, koska mä oon ainakin aivan itse siis karvat pystyssä täällä. Joten ensi kertaan.